No niin, terve. Tänään tota, niin, mä esittelen tämän meidän matkailuauton. Eli tota, kyseessä on vuoden 2021 Sunlight Cliff Adventure Edition 640 auto. Eli tässä on tämä kuskin puoli ensin musta. Ducato ihan tyypillinen varustelu. Eli dieseli-AdBlue-tankit on tässä ohjaamon takana. Tässä on ihan kivat 16 tuumasta alumiinivanteet näissä renkaissa. Ja tuota, tässä on musta metallihohto tämmöistä mattamustaa teippausta löytyy. Mutta sitten tosi kiva, että näissä ikkunoissa on tämmöinen tummennus, niin jotenkin sointuu tähän mustaan kokonaisuuteen hyvin, kun myös lasit on tummennettu. No sitten tässä on tuon Truma e pakoputki tässä sivussa. Ja sitten on tuota, jos halutaan verkkovirtaan kytkeytyä autolla, niin tässä on kytkentäkaapelille paikka kemialliseen VCn, tuota, niin kotelo löytyy tästä. Ja tuota, huomiovalot on näissä sivuissa oranssit. tuossa on tuo ikkuna ja sitten on tämä takaosan makuutila ikkuna löytyy tästä. No sitten teistä kun katsotaan, niin tuota, ohjaamon päällä on tosiaan tuo kattoluukku tuolla, mutta tuo on ihan metallia sitten tuo hyllyn takia tuo etuosa. Ja tässä on Sunlightin logo keulassa ja Adventure Edition ja 640 oli tämä pidempi malli. Ja tässä on sitten tämä matkustajan puoleinen sivu ja tuota, tässä on tuo käyntioven ikkuna. Ja tosiaan tämä auto on 2.3 litrasen Fiat Ducaton dieselillä 140 hevosvoimainen versio, vähän perusversio, tehokkaampi auto. Ja tässä on tuota, tämä sivuovi, mistä päästään kulkee. Eli liukuovi avautuu näin. Vieläkin menee pikkumatkaan noin. Ja Tosi kiva, että jos haluaa kesällä laajentaa tätä oleskelutilaa ulos, niin tässä on auton sävyyn sävytetty kotelomarkiisi, joka tulee veivillä ulos, saadaan katettua tilaa. Ja sitten tota, tässä on tämmöinen hyttysverkko-ovi, mikä menee tiiviisti kiinni, niin tota, ei tule ötökät sisälle, jos haluaa kesällä jäähdytellä vaikka läpivedolla ja pietää ovia auki jos on semmoinen itikka-aika. Ja näissä ovissakin on tosi suuria eroja, että osassa autoja, mitä testasin, niin ei ollut tämmöistä lisätiivistettä tässä tämän listan jälkeen, jolloin tuohon jäi sentin rako, mistä ne itikat pääsi sisälle. Että kannattaa tarkistaa, jos olette hankkimassa, niin tämmöinen tiiviste, että on autossa. No sitten tässä on tää leveämmän sähkörapun tuota, painike on tuossa, jolla rapun saa ulos ja se hälyttää summerille, jos rappu nohtuu, että ei kyllä vahingossa tule ajettua rappu ulkona sitten. Ja siinä on myös kytkin tuolle lattian ledivalaistukselle. Ja tosiaan tuota tuulen markiisi. Ja sitten täällä perässä vielä tällä puolella on tuota raikkaan vesisäiliön täyttö, joka on varsin tilava 100 litran raikas tässä autossa. Auton takana on tuulen kahdelle pyörälle teline. Ja tämähän on nyt lukituksessa, mutta saa tästä nykästyä auki ja voidaan säätää ja saadaan pyörät. Ja en ollut ennen nähnyt tämmöistä pyörätelineitä, missä on lukot, eli avaimella saa lukkoon ne pyörän rungot näihin. Tuolla ylhäällä on ja sinne on asennettu perutuskameran tuota, perutuskameran tuo linssi. Takaosassa täällä sänkyjen on säilytystilaa, ja niin kuin huomaatte, tässä on tämä välipatja nyt paikallaan. Mutta jos tämän välipatjan ottaa pois, nämä sängyt saa käännettyä tänne ylös seinälle ja näillä nepparikiinnityksellä kummastakin päistä tuonne kaappiin. Eli voidaan hyvin isoa ja pitkää vaikka polkupyörät laittaa kyytiin, koska tämä keskiosa jää silloin ylös asti niin kuljetustilaksi, jos tämän sänky palaan ottaa tästä pois. Ja tuota, täällä sivussa on kaappeja, jossa on hyllysysteemiä. Voi vaikka kenkiä on säilytetty lähinnä noissa. sitten on kaasupullokotelu ja täytyy sanoa, että yhdessä autossa se kaasupullokotelo oli siinä, missä tässä on tuo jääkaappi. Eli oven suussa ensimmäisenä oli kaasupullokotelo ja minusta se oli aika erikoinen paikka. Että se, mistä eniten kuljetaan, niin tarviiko sen kaasupullon olla siinä. No, voi olla montaa mieltä asiasta. Mutta kaasupullokotelo on täällä. Eli tota, täällä on kahdelle paikka. Mulla on nyt tällä hetkellä yksi pullo siellä. Ja tää on muovitettu tää kaasupullokotelo kaappi. Ja siellä on pohjassa tuuletusventtiilit. Ja monessa autossa nämä tuuletusventtiilit on tosi harvat. Ja Suomen luonnossa iso ongelma tulee ne hyttyset sisälle täältä kaasupullokotelon pohjasta. Eli en ole missään muussa autossa, mitä mä kokeilin, niin nähnyt, että olisi tiiviste tässä oven välissä. Ja tässä on kumitiiviste ja tämä ovi painuu tosi napakasti kiinni, niin täältä raosta ne itikat ei pääse tuonne asuntoosaan. No niin, ja tervetuloa tutustumaan tänne meidän auton sisätiloihin. Meillä on aikaisemmin kokemusta matkailuautosta puolintegroidusta ja alkouvista ja tuota, sitten on ollut useammanlaista vaunua. Ja nyt sitten päätettiin kokeilla tätä retkeilyautoa tilahan on eri mittakaavassa kuin näillä matkailuautoilla, matkailuautolla, mutta kahden ihmisen tarpeisiin lähdettiin ajattelemaan, minkälaista vaihtoehtoa halutaan. Ja me on testattu tuota niin, lainaperiaatteella niin erilaisia retkiautoja, kunnes päädyttiin tähän meidän omaan autoon. Ja moni pieni yksityiskohta sen ratkaisi. Ja näytän teille joitakin juttuja tässä sisällä. Eli tota, tässähän on tämä dinette-osa, varsin kompakti. Ja jos nyt ajatellaan, että nämä pilottiistuimet käännetään, käännetään tähän taka-asentoon tosiaan näin, niin pystytään tässä ruokailemaan. Tämä autohan on neljälle rekisteröity, mutta käytännössä kaksistaan liikutaan. Ja tästä pöydästä saa käännettyä jatkoosan jolloin tämä matkustajan istuimella istuva voi ruokailla tässä jatko mikä tulee tähän. Ja tuota, tämä pöytä myös liikkuu syvyyssuunnassa, eli voidaan säätää eri paikkoihin. Ja tuota, yksi hyvä puoli, mikä tässä autossa oli moniin muihin verrattuna, niin oli se, että tässä oli yllättävän paljon näitä pistorasioita täällä sisällä. Eli meillä oli esimerkiksi kokeilussa tämmöinen Globussin retkeiluauto ja Weinsberg oli ja näin poispäin. Kummassakin oli vain yksi, kaksi, pistorasia, mikä aiheutti sitten ongelmia, kun tuli kahvin keitintä, teiden veden keitintä ynnä muuta. Niin tässä on yksi, kaksi, kolme, kaksi, Ja lisäksi täällä on 12 voltin rasioita ja sitten tota, niin USB-periaatteella sitten on tämmöiset valokiskot, mihin voi ledivalaisimia ja myöskin latauspistokkeita kytkeä. Tota, meillä on tähän matkustamon termopeitto ulos ja sitten myöskin auton mukana tuli sisäpuolelle verhoratkaisu, mikä menee tästä penkkien takaa. Meillä on ollut kokeiltavissa autoissa näitä tuota, pimennysverhoja, mitkä on verhoina näissä ikkunoissa, mutta itse koin sitten, kun yksinkin paljon ajeleen, että tuota, peitti aika lailla näkyväisyyttä, kun tämä tolppa venyy eteenpäin. Ja ne, sitten ne paperiset verhot tuolla olla rutussa vähän väliä, niin päädyttiin, että ei haluta semmoisia verhoja, verhoja meidän oma auto, että pärjätään tuolla ulkopuolen peitolla ja sitten tällä kevyt peitolla nyt ainakin tässä vaiheessa. Ja tota, penkit on varsin mukavat, nämä on puolinahkaverhoilulla ja tämä kesä, keskiosa on tuota nahkaa meillä tässä. Sitten tota, Fiat Ducato-ohjaamo, tässä on tota, multimedialaite, Keskellä, jossa on perutuskamera, navi, kortilla oleva navi, jota voidaan päivittää. Sitten on Bluetooth-varustus, että paljon varsinkin äänikirjoja kuunnellaan matkalla, niin on mukavaa, että saa sen matkapuhelimesta kytkettyä tuota, tuohon laitteelle. Ja aika näppärä tässä on myös se, että tehdasasennuksena Fiat on laittanut tänne, tai tämän korivalmistaja on laittanut tänne painikkeen, josta painamalla saa tähän laitteeseen virrat vaikka autossa ei muuten olisi virtaavaimia kytkettynä. Eli me voidaan radioa tai vaikkapa niitä äänikirjoja kuunnella myös pysähdyksissä ollessa. Eli tämmöinen kiva, kiva yksityiskohta. Ja tota, muutenhan tämä Ducatoi sinällään poikkeaa, että nämä on hyvin samanlaisia autoja. Autoja sitten vähän tehot vaihtelee ynnä muuta. Nyt jos katsotaan tätä makuutilan puolta, niin 190 taisi olla toinen makupaikka ja toinen 195 pitkä ja kokonaisleveys on siinä 180 hujakoilla tässä sisällä eli varsin mukavan muoteen saa tähän tehtyä ja tosiaan tämä on pitkittäisvuoden ratkaisu eli tuota, tämä vuoteiden välistä saa palan pois johon siihen jää tyhjä väli erillisvuoteille tai sitten niin kuin nyt meillä on välipalalla yhdistetty niin saa yhtenäiseksi ja tuota, kasettiverhot on takaovissa, hyttysverkolla varustetut ja tuossa toisella sivulla. Ja tota, näin voidaan saada aika hyvää tämä makuutila. Ja sitten mitä itse tykättiin, niin moneen muuhun malliin verrattuna tuolla takaovien edessä ei ole mitään kaapistoa enää poikittain. Eli tulee sillä lailla avaramman oloseksi ainakin omassa käytössä. Ja sitten siellä on vielä pienet tarvikehyllyt. Ja kuten huomaatte näiden kaappien alla, niin on tosi pitkät nämä valokiskot, eli näitä valoja saa siirreltyä ja lisättyä samoin USB-pistorasioita näihin kiskoihin. Esimerkkinä näytän nyt, että mulla on tämmöinen valo, samanlainen mitä tuolla on. Mä voin lisätä sen tähän kiskoon, pyöräyttää kiinni, jonka jälkeen se on käyttövalmis missä kohden kiskoa tahansa. Saa lisättyä valaisupisteitä, siirreltyä paikasta toiseen, tai sitten USB-latureita. Mutta tämä valo saa nyt olla tuolla Dineten puolella. Ja tota, tämmöisiä monia pieniä, ja tässä on aika hyvin kaappitilaa, leveitä vetokaappeja tässä, että saadaan vaatesäilytystä ja kahdelle aikuiselle on hyvin riittänyt. Tässä takaosan makuutilassa tosiaan, jos haluaa erillisvuoteeksi, niin tuota seinää voi siirtää tänne lähemmäksi ennen tuota alaosan kourua tai sitten tuohon kauempaan asentoon, missä se nyt on. Ja tuota, meillä on tämä ollut sen vuoksi tämmöisessä asennossa, että tästä on helpompi välistä kulkea ja ei ole koettu tarvitsemaan, mutta tähän on toki väliin se patja, että tämä tulee ihan suora tämä pääty tästä kaapin seinää myöten tähän. Mutta siirrettiin vähän sisemmäksi ja tehtiin tuota kulkutilaa, koska siinä on tosiaan sisempänä toinen vaihtoehto, että saati roskikset tuohon kaapin taakse sopivaan väliin. Eli tässä on tämä meidän keittiöosa. Tässä on mukava tämmönen hylly tässä takana, mihin saa vaikka maustepurkit ja ne pysyy tämän kumilenksun takana. Sitten tässä on ledivalot ja tota pari pyyhekoukkua. Nääkin on tämmöisiä, että näitä saa pyöräyttämällä ottaa pois ja laitettua vaikka lisää, jos haluaa enemmän koukkuja. Sitten tässä on tiskaus astioille, vesipiste. Aika pieni allas, mutta ihan riittävä pari ihmisen astioiden viruttamiseen. Sitten on kahden tuota, niin, polttimon kaasuliesi. Ihan näppärä kokoinen. Tässä on tosiaan WC. WC on ihan ok kokoinen, eli tuota, niin siellä on pönttö ja tuota, Ted Fordi huuhtelu on tuossa seinässä, sekin on tosi kätevä. Että esimerkkinä voisin sanoa, että meillä oli Weinsbergin retkiauto, missä oli Dometikin wc pönttö niin siinä ei ollut huuhtelua ollenkaan, eikä vesisäiliöyhteyttä eikä mitään, vaan piti ottaa tuo hana, pesuhuoneen hana, ja sillä letkulla päästään aina huuhtelu vessanpettyä. Aika erikoinen systeemi, se oli tosiaan Dometikin vessa. Sitten harvinaista, että en nähnyt missään muualla retkeilyautossa kuin tässä, että tuota, vessapaperiteline on laitettu tehtaalla kiinni jo valmiiksi. Ja, ja, tuossa on tosiaan tuo hana ja sitten siinä on pikku tota, lavuaari tai oikeastaan ihan hyvän kokoinenkin ja sitten on peili tässä työtasolla. Ja tota, yläkaappitilaa on jonkun verran, siinä on avattava ja hyllyä ja suihkutangolle paikka, jos nyt haluaa tämmöisessä suihkussa käydä. On tässä suihkuverho, mutta käytännössä suihkutila on tosi pieni. Mutta tässä on ikkuna sitten, mistä voidaan avata, avata tarvittaessa. Ja vesihan vesi toimii niin, että mä voin mennä suun tuohon ulos. Tästä tulee 2,5 metriä letkua täältä hanan sisältä. Elikkä itse olla pohjoisessa matkustaneena käynyt puskaparkissa, niin siellä Metsän keskellä niin on ollut hyvä käydä ulkonakin suihkussa. Jees. Mutta tosiaan muuten ihan ok kokoinen vessa ja aika kiva on tää tota niin peilisysteemi, kun on laitettu kunnon peili tähän. Sitten vaikka meikkausta varten. Katossa saa tota toki tämän suihkuverho, mikä tässä on niin ympäri. Mutta sitten tää oli aika kätevä yksityiskohta, eli tota tanko kippaa tuolta ja vessassa on hyvä lämpöilman kierto ja tuuletusmahdollisuus. Se voidaan panna vaikka vaateita kuivumaan syksyllä, jos käydään ruskaretkellä ja vähän takki saa kosteutta tai jotain, mutta vähän ripottaa sadetta, niin voidaan kuivattaa vaatteita henkarilla tässä esimerkiksi. Noin. Sitten vc vieressä on tässä välissä. Täällä alhaalla on henkarikaappi. Tänne saa takkeja ja muuta. Ihan sopivan kokoinen säilytystila henkarikaappi tuossa alhaalla. Sitten tässä oli yksi hyvä juttu, eli tässä on tämmöinen pieni hylly. Tähän saa vaikka puhelimen lataukseen, tässä on kaksi USB-latauspistoketta tässä hyllyn päällä vakiona. Eli se oli tosi hyvä juttu tämän virran vuoksi. Sitten ylöspäin, jos katsotaan, niin tässä on vaatekoukut valmiiksi laitettu tähän seinään, että pari takkia saa roikkumaan tarvittaessa. No niin, ja sitten tässä on tuota, tosiaan oli tämä dinette, ja siinä on avattava dinette ikkuna, mihin saa tuota, hyttysverkot tai sitten pimennysverhot. Ja tämä pimennysverhosysteemi tässä autossa oli tosi hyvä, eli nämä on tämmöiset vähän niin kuin pressukangasta, sanottaisiko näin, että tuota, nämä on kestävät, ja sitten vähän päästään sitä vähemmän lämpösäteilyä autoon. Ja minkä takia me on tämmöiset verhot haluttu, niin koe autossa, mitä me olimme kokeiltu näitä muita merkkejä, niin nuokin saattoi olla paperia nuo verhot, niin sitten ne meni jo heti alussa ruttuun ja ei ole kovin kestävä systeemi. Sitten meillä on TV tuossa, TV-teline ja tuota, telkkaria tulee näin syksyisin varsinkin katottua ja tämä tulee täältä lukituksella ulos, tämä voi vähän kallistella ja muuta. Ja tämä tulee niin pitkälle ulos, että kääntyy tuonne takaosaan, eli voi tuolta vuoteesta katsella. Ja sen vuoksi tämä antennijohto ja virtajohto on sen verran pitkiä, että niin se löytyy joustua, jos tuolta takaa kattelee, niin tuota, jää vähän tuohon näkyviin, mutta ei ole meitä häirin. Sitten tuossa Dineete yläpuolella on tuommoinen tota, kaappi, jossa meillä on kaikkea pientä käyttötavaraa, latureita, tuota, kaukosäädintä ja näin poispäin. Tähän milloinkin on. Sitten tässä Dineete yläpuolella on suuri kattoikkuna, joka antaa hyvin valoa tähän ruokaryhmään. Ja, tuota, tosi kiva, on tykätty paljon, että valoa tulee. Tämä on aika valoisa tämä auto ja sitten muutenkin niin tuntuu, että hyvin toimiva. Ohjaamo yläpuolella on tuossa tuommoinen tavarahylly, missä säilytellään monenlaista tavaraa, mitä mukana tarvii. aika monessa autossa tuossa oli edessä, että tätä hyllyä ei ollut, vaan siinä oli isompi kattoikkuna, joka kaartui tuohon eteenpäin mutta meidän mielestä tämä auto on riittävän valosa ja me haluttiin tuota säilytystilaa enemmän. Siinä on myös trumaan käyttökytkimet, että siinä on tuota mittareista voi katsoa, että nyt kun vihreä valo palaa, niin nyt ollaan 12 voltin virrassa ja sitten jos kytketään sähkö päälle, sähköjohto ulkoiseen virtalähteeseen, niin syttyy tuonne myös ylempi valo. Sitten siinä on termostaati termostaatianturi ja siinä on vieressä sitten myös nämä, nämä akuvaraukset ja raikasvesisäiliö ja teverisäiliön täyttömäärät ja näin poispäin. Ja sitten on tuo Truma E6 hallintapaneeli, eli tässä on vesivaraaja ja, ja Truma lämmitys. Ja tässä on kiva sille, että tämä saa tuota kilowatin sähköllä lämpenemään, kahden kilowatin sähköllä lämpenemään. Sitten kaasu oli kanssa samat tehot. Ja sitten niiden yhdistelmälle saadaan tosi tehokkaasti lämpöä. Ja myöskin tuohon tuota Truman lämminvesivaraajaa on tosi monenlaista säätöä, että sen saa tämmöisellä pikapuustillakin tuota lämmitettyä nopeasti, jos tarvitaan yhtäkkiä lämmintä vettä. Ja tota, nyt on sitten tämä auto muuten, niin tuota, tässä on tämä keittiöosa, tosiaan nuo liedet esiteltiin, mutta tässä ulos mentäessä, tässä päädyssä on tuota jääkaappi, joka oli iso, taisi olla 86 litraa tarkalleen, korkeampi jääkaappi. Ja tässä on huomattavaa siihen, että moneen muuhun auton verrattuna, niin tämä jääkaappi oli sillä lailla, että käyttökytkimet on tuossa lieden sivulla, eli tuossa missä on noita keittiösäilytyskaappeja, tuossa pitkällä käytävän sivulla, siinä on käyttökytkimet jääkaapille, ja samoin sokkeli on jätetty, niin silloin on saatu isompi jääkaappi sopimaan. Ja sitten aika monessa autossa, mitä kokeiltiin, niin oli tuossa ö, vesipisteen niinku tuon keittiöaltaan kohdalla jääkaappi, joka oli tuosta nostettu tuosta tasosta ylös kattoon, eli oli tavallaan tuon tason päällä. Niin tuo jäi kauhean pimeäksi ja ahtaaksi tuo peräosan nukkumatila. Eli me tykättiin tästä avaruudesta nimenomaan ja haluttiin, että se jääkaappi on tässä lähempänä ovea, missä paljon kuljetaan ja tarvitaan tähän pöytään nostaa tavaroita tai tuohon valmistusta varten keittiön tai vaikkapa ulos, niin tuosta on helppo, helppo ottaa sitten tavaraa, käytti päästä missä pisteissä näistä tahansa. Ja tota, se oli yksi. Toinen asia oli se, että kun se oli tuossa vesialtaan kohdalla tuo jääkaappi, tuossa pöytätason päällä tavallaan, se on 12 voltin kompressorikaappi, juuri ei pidä ääntä, mutta pieni ääni siitäkin kuuluu, niin kun siinä nukuttiin sitten tuossa perässä sängyssä, niin se oli Varsinkin jos on poikittaisvuoteellinen auto, niin tuota, korva se surisee se jääkaappi, että se ei ollut kovin kiva. Niin haluttiin monestakin syystä että se tähän ta taikka tai eteen tuo kaappi. Eli tässä nyt avataan tämä kaappi, niin täällä on ovilokerot, siellä on myöskin vihaneslaatikot, koska tämä kaappi tuli nyt korkeampi tuon käyttökytkimien sijoittelun ja tämän sokkelivuoksi. Saatiin lisää tilaa jääkaappiin, niin tänne sopivan nuo vihanneslaatikot sekä sitten ihan tämmönen kompaktin kokoinen pieni pakastin. Eli tota, tässä oli monta hyvää juttua, mitä itse löydettiin. Tässä tota niin, lattian rajassa oli, elikkä kun tullaan ulkovesta sisälleen, niin tässä on todella hyvällä paikalla. Eli täällä on tuota luukku, puoltoluukku, missä on kaasun käyttökytkimet, lämminvärivararajan pakkasventtiili ja käyttökytkin ja sitten on vika varustettu sähkötaulu, eli jossakin autossa oli niin, että tavara tavaratilassa piti kömpiä tänne ihan etureunaan siellä säilytystilassa ja sitten tota sieltä mennä tuota venttiiliä aukaisemaan, niin minusta oli aika työläs, Eli tota tää koettiin kanssa, että oli hyväksi ja siellä on se Truma E6-pannuun tuolla tuolin alla tai penkin alla. Autossa on muuten tuota, pinnat niin lattiapinnat oli tämmöistä, mitä vinylilankkua tämä mahtaa olla, mutta on tosiaan itse leikannut tähän tämmönen askartelemalla saplunoilla tämmöistä kuramatosta nyt syksyllä tähän maton kun mukavammat jalalle. Mutta tuota, varsin hyvän näköinen lattia. Täällä on paljon näitä säilytysluukkuja täällä lattiassa, eli saadaan tavaraa niihin sijoitettua sitten, jos on jotain kenkiä tai jotain muuta tavaraa matkalla, että pitää paljon kuljettaa, niin varmaan kesällä on kovasti käyttöä. Mutta muuten tuota niin, näillä kuramatoilla mennään nyt talavi. Eli tässä näkyy nyt, kun tuo kuramatot on leikattu, niin ne on tämmöiset tähän mukavammat jalalle ja kolmessa osassa saa nostettua pois, että helppo putsata, mutta ne on tosiaan itse askarreltu.